Ja siitä lähdetään liikkeelle. Ja Lappalainen levittää oikea laita ja sieltä nyt päästään keskitys hakemaan. Keskitys tulee ja menee maaliin. Ohojaa, sieltä lähti keskitys ja se oli Lappalainen, joka sen nikkasi sitten maaliin. Et se näytti sille, että lähtee keskityspallo ja se olikin yllättävän hyvä keskityspallo. Meni takakulmaan ja sisään. Ja Ritvanen taistelee kahtakin valkopaitaa vastaan ja niin se vaan on, että hankalaiset pallon saa ja keskikaistalla on nyt tilaa Miettusella. Miettunen pelaa tuohon noin Punsaarille ja eikä ole paitsio. Näin sitten tämä ottelu näki toisen maalin ja hienosti siinä keskeltä murtauduttiin ja numero 77 Milla Punsaar saa pistää, kun ottelu pelattu 45 minuuttia. Ja siellä sitten Heo Honkanen tekee pikkujämsälle pientä jäynää. Seuraava tilanne on se, että Ritvanen tiputtaa Liljalle ja Liljaa lähtee vasenta laitaa pitkin, siellä taas Nurmi vähän pettää, palataan Honkaselle, ei ole paitsi, Honkanen pääsee keskittämään ja siellä oli sitä, että maali! Pekoli pistää irtopalon sisään ja tämä ottelu herran uudestaan henkiin. Loistavasti tällä on vasemmalla laidalla, ensin pelataan pallo Honkaselle. Alkeen talentaa maali tekee peliä numero 10, kotijoukkueen tummipelaaja Lakee Pekoli. Kotijoukkueen 10 tuolla potkuun, Harika Rikvanen, Mehiläinen. Pallo ilmasta tulee takatolpalle ja maali! Maali lähti! Majasarjalle kävi vähän vanha-aikaisesti, hän ei nyrkkeillyt palloa oikeaan suuntaan, vaan nyrkkeili se maalin perukoille. 2-2! Kymmenes kulmapotku. Katsotaan, minkälaista painia maalirissa käydäänkään. Pallo tulee tuohon pilkukohdille. Pomppii ja Koselin vetää sen sitten purkupalloja. Ottelu on siinä. 2-2! Olipahan viihdyttävä peli.